Mutta sitten tuolta Minna Kantilta, jos vielä jotain sanoisin, niin kyllä mä kysyisin kyllä häneltä yhtä asiaa. Siis todellakin, että kun hän pahoitti mielensä Pariisissa asuvan unkarilaisen lääkärin ja kulttuurihistoriallisena tunnettu Max Nordaun kirjoittamasta niin kuin miestä koskevista näkökulmista ja vähän niin kuin miehen etuoikeuksista. No oli se nyt vähän ilkeästi, mutta kuitenkin että siis että naisen paikka on kotona, miehen on velvollisuus ylläpitää naista ja niin edelleen. Siinä tuli vaikka mitä, mutta joka tapauksessa Minna Kant pahoitti hirveästi mielensä tästä, että tämän kaltaista naiseen kohdistuvaa halveksintaa tässä on. Sitä hän meni kadulle, lähti kävelemään niin kuin, ilmeisesti vähän niin kuin järkytyksestä tai jotain muuta siinä. No, kadulla tuli vasta yksi sellainen kuin herra Levander, se oli hänen ystäviä. Hän sanoi, että oletko lukenut tämmöisen niin kuin Die konventionelle Lügen der Kulturmenschheit, siis kulttuuri-ihmisen konventionaaliset valheet on suomeksi. Sitä ei kirjaa varmasti vielä silloin suomeksi oltu kirjoitettukaan, mutta ilmeisesti se oli ruotsinkielinen se käännös. Joka tapauksessa niin Levander sanoi, että joo, kyllä mä sen luin, joo, mitä siinä. Niin, etkö sinä huomannut tätä hirvittävää alennustilaa? Siis sitä, millä tavalla naisen asemaa tässä aliarvioidaan ja miehen elätettävänä nainen. Eikö tämä ole aivan katastrofaalista, tämän kaltaista tekstiä. Siis tämä tuli niin kuin näkyviin Minna Kantin kirjeestä, tämä hänen reaktionsa. No, Levander sanoi, että no semmoista tämä on, että se on tämä tämmöistä vaan. Ja Minna Kant suuttui sitä, suuttui niin paljon, että sanoi, kun hän aluksi sanoi, että hän olisi tahtonut naisena vajota maan alle, mutta hän kokosi itsensä ja lähti kävelemään uudelleen ja kirjoitti, kenelle hän kirjoittikaan, ehkä Emili Bergbomille tai jollekin muulle, että hän olisi tahtonut antaa jokaiselle vastaan tulevalle miehelle korvapuustin.